kivempaa. Vihdoinkin saatiin uusia petsejä. Täällä on näitä pikkusia. Tää on ainakin samanlainen mitä oli, mutta muistaakseni täällä oli jotain erilaisiakin. Näistä en ehkä muista, onko näitä ollut. Sitten ne ylläripussit on nyt muuttunut. Ne on tämmösiä laatikoita, missä on tämmönen muovihärpäke. Ja sit näitä, näissä on clip it, eli näissä on siis tämmönen klipsi. Ja sit sen voi laittaa vaikka reppuun tai johonkin. Mutta eli tänne ei siis nyt näe sisälle, että mitä täällä on. Sitten tuli petersejä, eli niitä missä on aina kaksi. On siis vaikka isi ja vauva, tai äiti ja vauva, tai sisko ja vauva, tai mummi ja vauva. Voi ei, siellä on kattokaa kylpyamme. Vähän ihana ja pyyhe. Mikäs täällä on? Se on ehkä ruohonleikkuri. Joo. Se on ehkä ruohonleikkuri. Kuitenkin ajankohtainen. Siellä on ehkä joku teltta. Aika söpösiä. Täällä taisi olla niitä samoja. Joo. Ja sitten tuli tämmösiä pikkusia, missä on kolme. Nääkin on aika ihania. Seacult. Swanson. Joo. Mutta nyt näitä aletaan hinnoittelemaan, pistää hyllyyn, niin kohta näitä löytyy. Moi!